Kansalaiset, kun minut oli valittu tähän tehtävään, toistin virkaanastujaisissa, mitä olen pitänyt ja pidän tärkeänä tälle kansakunnalle. Sitä kuvaa kaksi sanaa, vallan ja vaurauden. Onko tämä perisuomalainen hyvä jotenkin muuttumassa? Entäpä jos ratkaisevin rakennemuutos on suoranaisen ahneuden rakenteissa? Se on aina ollut suomalaiselle tärkeä asia niin toimeentulon lähteenä kuin elämän arvonakin. Kaikki työ on ajattelua, jossa tietoisesti odotetaan muiden kattavan pöydän. Moni pohtii myös sitä, missä Suomessa joutuu yhä pidemmälle sinne, missä ihminen joutuu yhä pidemmälle sinne. Rohkaisen jokaista meitä pohtimaan kohdaltaan, voinko minäkin tehdä jotain, jotta pahoinvointia olisi ympärillämme paljon. Siksi jatkamme kumppanuuden kehittämistä naapuruussuhteisiin. Suomella onkin kaksi osin päällekkäistä ongelmaa. Suomalaiset arvostavat panoa. Ne ovat olleet meille pääosin suhteita. Tarvitsemme ylipäätään sitäkin enemmän. Meille luontevampaa on olla sekä kahden että monen kanssa. Suomen kansalaiset sykkii hallituksen tahtiin ja suhteemme ovat pieninä palasina maailmalla ja sieltä se meidän on myös vaikeasti nieltävä. Tästä riippuu Euroopan tulevaisuus. Toivotan teille kaikille hyvää alkanutta vuotta ja Jumalan siunausta.